Jarmo täällä ja jatketaan matkaa mestaruuteen osalla numero 4. Tosta näkyy, että ysidivarin mestaruuteen on matkaa 3 pistettä. Ja siihen tarvitaan 2 peliä vähintään, enintään vaikka kuinka monta. Mutta se on varmaa, että tässä videossa päästään ysidivarista pois. Jotenka, viimeistä kertaa ollaan matkaamassa tässä sarjassa alkuperäisellä palavien pakettikäyttäjien sieltä niin joukkueella, mitä niistä paketeista tuli. Ja näin ollen. Jotenka aloitetaan heidän viimeinen matkansa. Katsotaan, jos mä muistan katsoa pisteet vielä sen jälkeen. Katsotaan vielä nyt, että siellä on Wennberg noussut jotenkin käsittämättömästi. Kattokaa nyt mitä mä sanoin, se oli mulla alun perin niin nelosentterinä ja nyt se on noussut sinne kolmosentteriksi. Se johtava pistemies, 11 pinnaa 7 pelissä. Jotenka verkkokausiin ihmetellään, että onko täältä sopimuksia kenelläkään vielä päättynyt, koska edellisessä kauas tässä sitten mahtaa mennä. Joo, ei oo kyllä paljon nopeutettu tota toimintaa. Tää on vähän buginen tää valikko. Ja okei, tätä nyt ei ollut kyllä kauheasti nopeutettu. Ehkä pienimuotoinen pettymys. Ensimmäisenä videossa vastaan asettuu Markus Östli, 91. Tos mä en edes tiedä, kun mä tiedän, että on semmonen norjalainen pelaaja kuin Lars Lykken Östli, niin en mä tiedä osaa sanoa, että onko toi norjalainen vai ruotsalainen vai joku muu sitten. Rapovski vastaan Galchenyuk, niin mä katoinkin, että sillä oli ihan babyface sillä ajan. Oi herra jumala sentään. Lisää oikeesti, äijä on kalalla. Kattokaa, ykköspakkipari ihan oli. Sitä äijä on ihan pyörittänyt. Onpa sijoitu vaan niin hyvin, mutta kun siis kuitenkin. Sitä on kyllä aivan siis brutaalia toimintaa. Se, että kuinka nopeasti äijä voi tulla päälle. Mitäköhän mun oikein piti tehdä tossa sitten? 0-0. No aika ilmiselvää. Voidaan katsoa kohta, kun mulla on niinku hikisee yksi laukaus tai jotain. 3. Ei, tää on kova äijä. Tiiä ihan tarkalla. Heti siitä. Järkyttävää. Mistäs toi nyt menikö? Okei, nyt ei saa kyllä rutinoitu siihen, että pitäis niinku suojella tätä johtoa tai jotain, en mä tiedä. Äkki ollaan. Eli jo. Ja siellä se on, mä tiesin rystöveiviset, voi tulla niinku PS3:lla, mä on back to PS3 oikeesti, mä vaan niin keskityin siihen, että menee nyt sinne. Tää äijä on pildannut ihan totaalisen syöpäläistiimin. Mut silti joku 2-0, okei, nyt pitää keskittyä. Tää on ihan eliitti tää äijä, no niin sieltä tulee. Mikä tää äijä on? Se saa ne kiekot niin hyvin, koska se vaan jaksaa karvata niin hyvää, hyvin. En mä oikein saa tätä vastaan niinku paikkoja. Sillä on niin kova tuo kiekkokontrolli. Mä en tiedä miten mä pääsisin siitä eroon. Hirveetä karvassa. Sitten se saa niinku se kiekko koko ajan. Altuun itsensä kanssa. Hauskaa. Äijä tietää. Tai ihan eliittiä. Kyllä, kyllä. Silti 2-0 jotenkin. En tiedä miten. Mut laukaa silti aika tasan. Tää vaan pyörii, kun ei saa paikkoja. Siis tuommoiset paikat, aivan käsittämätöntä. Miten se saa sen kiekon koko ajan sieltä haltuun ja se vetää taas tolppa. Mä et saa sitä kiekkoa haltuun millään, kun se koko ajan saa sen jotenkin. Se tulee sieltä taustalta ja me ottaa sen koko ajan taas haltuun. Aivan käsittämätön, niinku entuusi SM. Aivan järkyttävää, taasko kiekon menetys.
Tätä minä sanon tähän pakki. Taas on ykköspakkipari aivan väsynyt täällä. Joo, siinä tulee highlight. Mä en siis ymmärrä tämmöstä, miten se on niin tehokas karvauksessa. No sentään jäähyä rankkari. 7.39 vielä kestetty. Tommonen voi kuvitellakin. No niin, nyt tää vasta peli tästä alkaa, kun se äijä saa se maali ja kohta momentum taas tää, mutta ihan käsittämätöntä. Tommosen kun opin itekin, että miten se pitää sitä painaa sitä R1 enemmän kuin käytännössä vasenta tattia. Siis niin tehokas. No niin, sit se ottaa vielä aikaisemminkin. Miten taktinen tää äijä voi olla? Katsokaa tota hyökkäysalkaa. Tulee mieleen, kun mä niinku pelasin jotain Puntilaa vastaan, mutta niinku 2.0 karvauksesta tai jotain. Ihan hirveä. Sainko riiston? Sain, ja se on 3-1. Ohoi, jumaleisa, niin mikä tykki. 1.51 jäljellä. Ottaa maalivahtia pois. No, NHL-16 me tiedetään, että levollisin mieli voi olla. Siis se niinku pamahti se kiekko niinku minne asti. Tolppa tosta. Siihen se vaan jää. Kattokaa nyt tätä mun taistelua. Tää äijä piti olla ihan ylivoimainen niinku kattoo näitä statseja ja kaikkea. Ei, nyt ne syöttämiset tulee taas tänne peliin. Ja siitä se saa vielä maalin 13.9 sekuntina loppuun. Okei. Le Cavalieros. Ja puolustavaa. Ja suojaa maalia, vetäytyvä. Nyt. Jumaleisoni. Mä niin tein sen pahimman mahdollisen virheen. Aliarvioin tän niinku tän kääntämisen. Siinä meni ne tuuletukset. Kyllä nyt katsojille varmaan annaa, mutta mietin, että mikä meni vikaan. Kyllä nyt huomaa tosta, kun mä olin tuolla lekapaleerilla, niin mä ylireagoin silleen, että mä vaan menin täysillä päin sokeasti heittäytymään siihen. Ja tää jää kova, koska se pystyy venymään. Puoli sekuntia loppuu tommonen, mutta siis tää äijä pystyy venymään uskomattomilla tavoilla. Ja se kuvastaa sitä, että tää on ihan eliitti. Kattokaa taas tässä. 3-3 vastaan jatkoaika. Tää on semmonen, että tää tulee muuten ratkemaan. Noin. Huhhuh. Voi ottaa paineet pois siitä, ettei näytä tappioita, tai siis mitään mennä tappiottamana, mutta kyllä tää äijä se voittonsa ansaitsi. Eihän ei siitä pääse mihinkään. GG, kyllä se tiesi tossa, mitä se oli tekemässä. Toi on joku kikka, mitä näin tiedä. Se fakta on nyt se, että tän videon kannalta mähän sain tästä pisteen. Ja 9 divarissaan se tunnetusti yleensä riittää. Tää kalaa siitä, katsotaan noin statsit vielä tähän, ja silti joku semmonen 975-301, ja nousu 8 divari löytyy siitä, mutta sitten siellä on niitä pelejä vielä pelattuna, että pitäisi saada voitto seuraavasta. Se oli niin nannaa se Gallagherin hirveä tykki siihen loppuun, mikä siinä oli siinä, mutta kyllä tästä näkee nää maalit, kaikki erät, että miten ne ajat siis hirveä loppu. Järkyttävää se. Ei tommosia saa käydä millään tasolla, vaikka tää on 9 divari, niin ei tommosia. Tämmönen vielä, että siis paadaan minne se kiekko asti sen oikein sinkoutukaan. Mut siis tää, kyllä tää jäi nyt vähän kaivertaa tää, mitä mä teen täällä Le Cavalierilla. Aivan silmitön heittäytyminen. Nyt se on tyhjä maali. Hirvei nousu.
oliko tää nyt joku semmonen norjalainen libero siellä paikalla. 7 sopimusta umpeutunut, huhku. Miten olis Hillerin kanssa, niin varmaan tehdään silleen, että Smith pelaa seuraavan pelin nyt sitten. Siitä niin. Täältä löytyy semmonen äijä kuin Lasu. Gluppena. Tää on varmaan ruotsalainen. Tai sitten joku ironinen nationalisti Suomesta. Siitä niin. On pakko ottaa yksittäisenä nauhalle tuo tilanne. Aina tulee näitä siniviivan peilejä. Mitä mä nyt? Mä menen sinne maaliin, vaikka mä en tiedä yhtään, mitä mun pitäisi tehdä se. Okei. Mäkin ton reaktio vaan. Nytäs vaan täysin pötkerin läpi. Kiintosa. No niin, siis toi olisi niin varmasti tullut maali. Siellä on niin paljon tilaa siellä maali edessä, että vaan alkoi koukki sen. Okei, nyt vähän. Jos vähän nyt enemmän kontrollia sais tähän. Oho, varma maali. Siis. Se on niinku kaikki maali, mitä nyt on tehty, niin on tullut siitä, että mä en vaan pääse karvaukselta pois. Tai siis karvaus on vaan liian tehokasta. Oli sitten kone tai ihminen siellä. Mitä heleskutin, himpsutin kökköä. Tosta kyllä tulee miettineet, että... Mikä? Okei, ekan jälkeen mulla on kyllä ihan shokki päällä. Ehkä vielä vähän viivettä siitä edellisestä pelistä. Mä en nyt oikein osaa sanoa itselle, mutta ei mulla oo semmonen ihan... Tää statsi, mitäs kummaa? Missä vaikka mä nyt edes tulin tänne pelaamaan. Mutta kun matka on jatkettava. Matka on pitkä, matka on raskas, se pitää kestää. Kiitos, ees joku kavennus. Se oli NHL 16 ensimmäinen eteenpäin liukuva äijä. Kyllä ollaan kuopassa vieläkin. Rebound taktiikka. Ehkä se yritti sitä siinä sen lämärimaalissakin. Miksen mä vedän noista? Short side snipe. Ei joo. Mä niin luulen, että ne olis ne mennyt nonniin taas kahden maalin tappioon. Mutta kun siis mä luulen, että ne one-timerit niin hyvin, mutta kun mitä mä oon mukamas niinku yrittämäs one-timerit, kun ei, mä oon niinku yksi hyökkäämässä. En mä ymmärrä itteenikään. Mä oon vaan... Vaikka tilaa olis niinku aivan liikaa. Pakko tehdä sitä peli. En mä nähnyt tossa enää muuta vaihtoehtoa, kun se vastustaja niinku kaarsi sillä kulmassa se, jos mä otan tänne backhand korjassa, olisi voinut vielä osua siihen. Oho. Menen niin sinne, kiitoksia. Momentum, kerta kaikkiaan. Sitten jos yritetään vaikka toistella, että niinku ei tulisi takapakkia. 4-4 taas vaihteeksi maaliin ottelut käynnissä, kun nyt ei oikein oma pää ole kunnossa. 4-4. Järkyttävää. Näin, meillä täällä ysirivarissa. Hutin taso on kyllä huomattavasti koventunut, kun viime vuonna hyviä pelaajia oli vaan ykkösdivarissa ja PS3. Nyt niitä on kymppidivarissakin oli jo. Okei, ehkä tää nyt on vähän aikaista sanoa, mutta kaikki niinku nousee samaan tahtiin, niin siksi ei niinku... Vaan yksinkertaisesti niinku tulee näitä vastaan. Jahas! Reikäsi juusto, mitä on nähnyt. Siis että... No tommonen tuli omaan päähän. Mä olin tehnyt yhden tommosen aikaisemminkin vielä. Mutta hassun hauskaa. NRin pätkää jatketaan taas vaihteeksi täällä. Oikeesti. Maali, ehehehe. Hei, please. Ai lisää vielä. 5-3 tuu. Nyt. Ei. Ei mulla aina kuin 8 minuuttia aikaa niinku normi legit peliajan. Jahas. Tästä tulikin tämmönen jakso. Nyt tulee tietysti mun highlight, että mä en oo tehnyt paikoista. Koitanpa kelaa. Se näytti jo ihan semmoiselta, mitä jos olisi mennytkin.
Nyt on kyllä semmoista failiä, että mulla on muuta vaihtoehtoa ja sit mulla on jäähdyä. 3.18 jäljellä. Juula. No, Ysidivarissa on niitä pelejä jäljellä. Koitetaan vaikka seuraavassa, jos vaikka menis. Sit sen oli pakko ottaa. Eikä sit tullut käytännössä mitään. Hei! Ei. Mikäs puti tuo oli? Ai vielä yksi jää. Jatkamme siis matsiin numero 3, ei siinä mitään. Kyllä täällä huomaa, kun nämä kaikki on vielä täällä alemmissa divarissa, kun me nyt pelaan tässä vasta näitä alussa näitä pelejä, niin... Täällä on kovaa porukkaa, kyllä se näistä näkee. Olihan tää nyt paljon heikompi kuin se edellinen ajan, mutta silti tasasta. Kävin vähän treeneissä vetämässä vähän lämärisyöttä maaleja, että sai tarpeeksi muuttia mennä tähän peliin vielä, mutta siis muistakaapa se, että... Näissä matkamestaruussahan episodeissaan siis maksimissaan on vain se 3 ottelua. Jotenka näin ollen, jos tästäkin tulee vielä alle vähemmän kuin 2 pistettä, niin menkö myöhemmäksi. Joo, että Markströmi. Mä mietin, että Hillerillä ja Smithillä meni vähän hakoteille, kun ne on semmosia kääpiöitä, niin... Markströmi backi. Sahle. Juu, okei. Okay. Tatit, check, R1, check. Ai, siinä just välissä. Mut nyt ei enää. Taas se pamahtaa siellä tulos, kun ei mitään. Ja se on taas käläkin. Tekee ihan samanlaisen maalin kuin siinä pelissä, mikä mä hävisin ensimmäisenä. Jos te mietitte, että onks mä joskus ladannut videot, missä mä oon hävinnyt enemmän kuin yhden pelin, niin muistaakseni kyllä. Se on semmonen, kun löytyy NHL 15 matka mestaruuteen soittolistasta kakkosdivari osa 2-3, jos jotain kiinnostaa. Jaahas. Okei, mä johan. Se on pääasia, mutta oikeesti siis ei tää oo mitään verrattuna niin kahteen edelliseen. Okei, on tää ehkä jotain. Ok. Total chess number 2. Hirvittävää. Kiitos. Oikeesti. Nämmämä, lalala. Okei, toinen. Äijä kaivaa itsellänsä kyllä kuoppaa tässä vaiheessa. Mä en tiedä mitä nyt pitäisi sanoa taas. Mä olisin varmaan ekan kahden pelin aikana naarannut silleen, että mua haha. Tai edellisessä jaksossa silleen, että niin. Mut siis tämä meininki täällä. Taas! Toisen erin jälkeen johdan 2-1. Ja tää on nyt pakko hoitaa. Ihan sama mikä on muuten hahtiotaso tällä hetkellä. Nyt! Kitsön ottaa! Sekin meillä pomppii omiin. Menee! Piu! Jatketaan. Jeez has struck again. Voi että, tuo on kyllä korvaamatonta pelosta. Siitä läpi. Nyt tehdään. Sinne meni. Ultimaalinen rystyveivi. Menihän se läpi eli. On tässä ollut vähän... On tässä kovia koettu, mutta eihän tää äijä nyt oikeesti rehellisyyden nimissä nyt kauhean mahtava suoritus niin kahteen edelliseen verrattuna nyt ainakaan. Ja nyt se on kyllä ihan agitoitunutkin, jotenka tempastaanpa siitä jotain tuommoista. Koitetaan pitää se siinä 3 pelissä, että ei tule liian pitkiä jaksoja, pelkkää gameplaytä. Mutta totta kai statsivideoistahan voi tehdä vaikka 4 tuntia pitkiä, ja siitä menee pitää. Tolppa nyt tosta. Mennä maaliin. Kiitos tästä.
Se on vaan niin perus. On se sinänsä tylsää, että niistä paikoista, mitkä pitäis mennä, niin ne ei mene, mutta sit menee tommoset ihmepomput. Taas läpi. Aha, yes, a penalty shot! Nyt kyllä pitää testaa ultimaalista cheesea. Menee. Oletteko yhtään yllättynyt? No mä en oo kyllä ainakaan yhtään. 83 sekuntia. No joo, näistä viimeisistä hetkistä nyt ei jäänyt paljon jälkipolville kerrottavaa, niin olen aika vapautunut, että pääsee lopettamaan tän episodin. Noin, voitti mestaruus division. Jotenka matka mestaruuteen on edennyt, niin sanotusti. 6-1. Näkemiin täältä erää, ja tää oli varmasti aika mielenkiintoinen tai erilainen jakso katselijoille, mutta kyllä tänne tultais ihan uusi peli, hei. Kyllä tää pitää varautua. Okei, tässä oli matka mestaruuteen osa 4. Jatketaan myöhemmin 8 divisionan puolella, mutta siihen väliin tulee syöpäläisten teambuildi, jotenka sitä odotellessa. Hehe, näin jälkikommentaarina vielä unohdin näyttää nämä pisteet. Mä nyt kuitenkin kaavailen ne tohon videoon, elikkä tästä huomataan, että 10 peliä tuli pelattua ja ihan jees näitä pisteitä, että Wennberg vähän kummallinen täällä kärjessä näin muuta, ja sitten joku Weber melkein 0+9. Mutta joo, vaan pakkeja jäi ilman maaleja tällä aloituspakettijoukkueella Lekavaara 1+0. No, se sai siirron. Että tämmösti. Näistä tuskin kukaan tulee jatkaa. Sitten oli tietysti se jännä juttu, että Marsomi veti 6-0 täällä. Että siltä pohjalta. Okei, nyt se siitä. Osa neloseen sitten siihen teambuildiin.